Hei. Anteeksi, että häiritsen, mutta meillä olisi kysyttävää luottokorttiin liittyen. Joo. Kun teidän kortillanne on tehty useita suorituksia internetin pelisivustoilla. Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Te olette siis tietoinen näistä siirroista. Kyllä. Ja kortti on edelleen teidän hallussanne. Tallessa on. Tallessa on. Hyvä. Meillä on tapana varmistaa asia silloin, kun on kyse suuremmista siirroista. Joo. Teillä nuo palvelut pelaa monella tapaa. Kiitos. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa.